Moikka ja tervetuloa mukaan. Tässä videossa käymme läpi Adobe Premiere Proon perusteet. Tämä on erinomainen videoeditointiohjelma esimerkiksi yrittäjille, jotka haluavat tehdä itse näyttäviä videoita markkinointiin tai someen. Et tarvitse aiempaa kokemusta. Lähdetään liikkeelle alusta ja opetellaan tärkeimmät työkalut yhdessä. Aloitetaanpa. Käynnistä ensin Adobe Premiere Pro-ohjelma. Aloita valitsemalla New Project. Valitse tallennussijainti. Paina oikeasta alareunasta Create. Valitse ylävalikosta File ja sieltä Save As. Muista tallentaa projektia tiuhaan. Mikään ei harmita niin paljon kuin se, että olet tehnyt kovan työn ja jostain syystä ohjelma pysähtyy eikä projektia olekaan tallennettu. Tallennuksen jatkossa voi tehdä File-välilehdessä Save-painikkeella. Oikeassa yläkulmassa on painike, johon nuoli osoittaa. Kun painat sitä, avautuu valikko. Täältä voit valita, missä tilassa tai näkymässä työskentelet. Valitse nyt Editing. Nyt sinulla on tyhjä projektinäkymä, jossa on 4 eri ikkunaa. Alhaalla vasemmalla on ruutu, jossa näkyy kaikki projektissa tarvittavat videot, audiot ja kuvat, jotka olet tuonut esimerkiksi tietokoneeltasi. Tässä ruudussa voit valita myös eri editointitoimintoja, kuten esimerkiksi efektejä. Oikealla alhaalla on ruutu, jossa näkyy sinun videotuotoksesi. Se on aikajana eli projekti, jota työstät. Siinä on siis kaikki editoidut videoklipit, ääni eli audioklipit ja kuvat, jotka haluat olevan sinun lopullisessa työssäsi. Vasemmalla ylhäällä on ruutu, jossa voit esikatsella videoita, joita sinulla on ensimmäisessä ruudussa. Tässä kolmosruudussa voit esikäsitellä videoita, kuten leikata se jo oikeaan pituuteen. Voit päättää, otatko mukaan aikajanalle pelkän videon ja äänen vai pelkän äänen. Tässä ruudussa voit myös muokata erilaisia efektejä, muuttaa videon kokoa, siirtää sitä ylös ja alas ja niin edelleen. Oikealla ylhäällä olevassa ruudussa eli ruudussa 4 voit esikatsella aikajanallasi eli ruudun 2 tuotoksia. Näet tässä ruudussa esimerkiksi efektien lopputuloksen ja että miltä lopullinen työsi tulee näyttämään. Aloitetaan tuomalla projektiin kaikki kuva, video ja audiotiedostot. Sinulla on 2 tapaa tehdä tiedostojen tuonti. Ensimmäinen tapa on raahata tiedostot joltain tiedostopaikalta, esimerkiksi tietokoneen kansiosta. Tiedostot kannattaa laittaa johonkin tiettyyn paikkaan ennen siirtoa, sillä näin sinun on helppo valita kaikki tarvittavat tiedostot ja raahata ne kaikki kerralla projektiin. Toinen tapa on klikata nuolen osoittamaa ruutua hiiren oikealla painikkeella ja valita valikosta Import. Tämän jälkeen pääset valitsemaan haluamasi tiedostot projektiin. Nyt voit aloittaa tiedostojen siirron aikajanalle. Aloitetaan tässä projektissa äänitiedostosta eli audiosta. Valitse tiedosto, jonka haluat tuoda aikajanalle. Kun kaksoisklikkaat sitä, tulee audioraita näkyviin vasempaan yläruutuun. Ota audiotiedosto ja raahaa se aikajanalle audioraidalle. Aikajanan vasemmassa reunassa näkyy V1, V2 ja niin edelleen janoja. Ne ovat videoraitoja. Sitten näkyy A1, A2 ja niin edelleen. Ne ovat audioraitoja. Kuvassa näkyy, kuinka aikajanan alhaalla on säädettävä palkki. Huomaat, että kun laajennat tai supistat palkkia, näkymä aikajanalla muuttuu. Mitä enemmän laajennat, sitä tarkemmin pystyt työskentelemään klipin parissa. Tämä on erittäin hyödyllinen ja jopa pakollinen toiminto esimerkiksi tarkoissa klippien rajauksissa, kuten kohta nähdään. Laajenna audioraitaa vetämällä sen alareunaa alemmas. Näin saat näkyviin enemmän toimintoja ja näet tarkemmin raidan äänen elämisen. Kuten näet, ääni näkyy raidalla valkoisena. Mitä korkeampi valkoinen osa on, sitä kovempi ääni. Kun valkoista ei näy, raidalla on hiljainen hetki.
Tämä auttaa sinua näkemään helpommin kohdan, josta esimerkiksi haluat katkaista klipin. Tässä klipissä on alussa tyhjää, joka haluttiin pois. Se näkyy selvästi kuvassa. Niin audio- kuin videoklipinkin leikkaaminen tapahtuu seuraavasti. Mene siihen kohtaan, josta haluat leikata. Ota aikajanan vasemmalla puolella olevasta työkaluvalikosta partaterää muistuttava työkalu. Vie terää kohtaan, josta haluat leikata ja klikkaa. Audioraitaan tulee näkyviin pystyviiva ja raita on nyt poikki. Tämän jälkeen valitse työkaluvalikosta nuoli ja klikkaa poistettavaa klippiä ja paina delete. Klippi poistuu janalta. Voit nyt klikata myös tyhjää kohtaa ja deletoida sen myös pois. Kun sinulla on paljon eri raitoja aikajanalla, kannattaa tyhjän deletoinnin kanssa olla varovainen, sillä se saattaa sekoittaa eri klippien järjestystä. Tässä tapauksessa, kun on vain yksi raita kyseessä, on tyhjän tilan deletoiminen turvallista. Voit säätää audioklipin äänenvoimakkuutta siirtämällä hiirellä audioraidalla näkyvää raitaa, kuten kuvassa näkyy. Kuuntele ja etsi sopiva äänen taso. Joskus voi olla paikallaan häivyttää ääni joko klipin lopussa tai keskelläkin klippiä. Tällöin voi tehdä äänen häivyttämisen näin. Mene kohtaan, josta haluat, että ääni alkaa hiljenemään. Paina ääniraidan vasemmalla puolella olevaa pientä palloa, pistettä. Janalla tulee näkyviin nyt pieni pallo. Tee samoin aivan klipin loppuun. Nyt sinulla on 2 palloa janalla. Siirrä klipin lopussa olevaa palloa alas. Näin ääni häviää pikkuhiljaa. Voit siirtää palloja edestakaisin janalla, jotta löydät juuri oikean kohdan, milloin ääni alkaa hiljenemään. Joskus ääniraidan käsittely vaatii tarkkuutta. Tornion valopilkku-videolla oli podcast-tallenne, josta leikattiin sopivia klippejä itse videolle. Kun puhe on nopeaa ja halutaan katkaista juuri tietystä kohti ääniraidasta, on välttämätöntä laajentaa raidan näkymä, jotta nähdään tarkasti, mistä kohti ääniraita voidaan katkaista. Lopulta ääniraita voi näyttää tältä, eli yksi äänitiedosto on pilkottu osiin. Tuodaan nyt videoklippi aikajanalle. Kaksoisklikkaa tiedostoa, jota haluat tarkastella. Nyt se näkyy vasemmalla ylhäällä olevassa ruudussa. Voit määritellä jo tässä vaiheessa klipin kohdan ja pituuden, jonka haluat aikajanalle tuoda. Näkyvässä videossa aseta tuotavan klipin aloitus- ja lopetuspiste väkäsillä, jotka näkyvät videon alapuolella. Näet määritellyn alueen hieman vaaleammalla harmaalla. Heti videon alapuolella on 2 pientä kuvaketta. Vasemmanpuoleinen kuvake on pelkän videon tuominen ilman ääntä ja oikeanpuoleinen kuvake on pelkän äänen tuominen ilman kuvaa. Jos halutaan tuoda sekä video että ääni, raahataan klippi tarttumalla videon kuvaan. Tuodaan ensin pelkkä video. Sen jälkeen testataan tuoda video ja ääni. Ja kuten nähdään, että jos tuodaan video ja ääni saattaa asettua aiemmin tuodun ääniraidan päälle. Video voidaan asettaa myös toiselle raidalle, jolloin sen ääniraita menee toiselle ääniraidalle, ei olemassa olevan päälle. Tässä vaiheessa kannattaa olla tarkkana, sillä jos videoklippi tuodaan niin, että ääni asettuu olemassa olevan ääniraidan päälle ja se halutaan myöhemmin poistaa, poistui myös aiemmin tuodun ääniraidan osuus samalta kohdalta. Jos näin vahingossa käy, niin pystyt aina peruuttamaan toiminnon valitsemalla aivan näytön yläpalkissa olevasta valikosta Edit ja sen jälkeen Undo.
Undo-toiminnolla pystyt aina peruuttamaan aikaisempia toimintoja, mitä ikinä oletkaan tehnyt ohjelmassa. Lopuksi vielä testataan tuoda pelkkä ääni. Tässä projektissa kuitenkin haluttiin säästää vain video, ei ääntä. Joskus videoklipin kokoa täytyy muuttaa. Halutaan ehkä zoomata jotain kohdetta videossa, tai sitten videotiedosto ei ole tarpeeksi laaja, jolloin sitä tulee suurentaa. Se tapahtuu seuraavasti. Valitse aikajanalta video, jota haluat muokata. Eli klikkaat videopätkää aikajanalla niin, että sillä on vaaleat kehykset. Ylhäällä vasemmalla olevan ruudun yläreunassa on valikko, jossa on vaihtoehto Effect Controls. Paina sitä. Avautuu näkymä, jossa on erilaisia toimintoja, kuten position, joita säätämällä voit liikuttaa videoklippiä ylös ja alas sekä oikealle ja vasemmalle. Scale-valinnassa voit säätää videon kokoa. Se on automaattisesti aina 100%. Jos haluat suurentaa eli lähentää kuvaa, suurenna lukua. Jos taas loitontaa eli pienentää, pienennä lukua. Voit joko hiirellä liuuttaa lukua tai sitten voit kirjoittaa siihen haluamasi luvun. Rotaation vaihtoehdolla voit kääntää kuvaa akselinsa ympäri. Näet aikajanan videonäkymässä, kuinka kuva muuttuu, kun scale-arvo nostetaan 150%. Joskus on tarpeen muuttaa myös videon valotusta. Videot saattavat olla tummia, jolloin lisävalo on tarpeen. Näin kävi Tornion valopilkku-videossa. Osa niistä oli niin tummia, että niitä oli saatava valoisammaksi. Valotusta voit muuttaa esimerkiksi näin. Kukkolankoski-video on liian tumma. Valitaan sen aikajanalta aktiiviseksi. Mennään seuraavaksi vasemman alareunan ruutuun ja valitaan sieltä Effects. Kirjoita hakukenttään Light, jolloin saat esille eri toimintoja, joissa valo jollain tavalla liittyy efektiin. Tähän tarkoitukseen valitaan Lightning Effects. Raahaa tämä efekti nyt klipin päälle, jota haluat muokata. Kuten nähdään, valo on nyt pyöreä eikä sellainen kuin haluttaisiin. Tässä halutaan valaista koko klippi. Kun olet valinnut aktiiviseksi jälleen klipin, johon juuri toit valoefektin, vasemmassa yläruudussa valitse Effect Controls. Huomaat, että Lightning Effects-efekti on ilmestynyt tähän yläruudun valikkoon. Tässä ruudussa siis aina näkyy efektit, jotka on valittu ja siirretty klippiin. Ja tällöin niitä päästään säätämään. Valitse valikosta efektin alta Light 1 ja muuta sen alta Light Type kohdasta Spotlightin sijaan Directional. Kuten huomaat, nyt koko kuva on tasaisesti valaistu. Valoa voi säätää kohdasta, joka on ympyröity punaisella. Videosta nähdään, kuinka valoisuus muuttuu lukua säätämällä. Arvo riippuu täysin aina klipistä, että mikä luku on hyvä. Se täytyy vain testata. Lohipatsas Kojamon videon tehdään samanlainen valoisuuden korjaus. Joskus on myös tarpeen korjata videon värejä, ja se tapahtuu seuraavalla tavalla. Hae efektiä kuten edellä, mutta hakusanalla Lumetri Color. Vedä tämä efekti videoklippiin aikajanalle. Lumetri Color ilmaantuu Effect Controls näkymään. Täällä löytyy paljon säätövaihtoehtoja, joita voit testailla työssäsi. Tässä projektissa haluttiin tuoda värejä hieman enemmän esille ja syvyyttä videoon. Värikylläisyyttä ja kontrastia muuttamalla ja testailemalla löytyy haluttu värimaailma. Kuten tässä Tornion valopilkku-videossa käytettiin samoja videoita useammassa kohtaa, ja kun yksi videoklippi oli editoitu valoituksen ja värien suhteen,
Olisi ollut työlästä alkaa säätämään jokainen klippi erikseen. Siksi on joskus kätevää, että efektejä voi kopioida klipistä toiseen. Toisaalta joskus on tarpeen poistaa tehtyjä editointeja. Käydään läpi, miten tämä tehdään käytännössä. Valitse klippi, jonka efektit haluat kopioida toiseen klippiin. Paina hiiren oikea näppäintä klipin päällä ja avautuu valikko. Valitse Copy. Tämän jälkeen valitse klippi, johon haluat efektit kopioida ja paina hiiren oikea näppäintä. Valitse valikosta Paste Attributes. Näin efektit ovat siirtyneet toiseen klippiin. Jos haluat poistaa efektejä, valitse jälleen videoklippi, josta efektejä haluat poistaa. Klikkaa hiiren oikeaa näppäintä ja valitse valikosta Remove Attributes. Tämän jälkeen avautuu valikko, josta valitset ne efektit ja toiminnot, jotka haluat poistaa. Älä siis valitse niitä toimintoja, jotka haluat jättää klippiin. Paina lopuksi OK. Kun aikajanalla on paljon materiaalia, on joskus tarpeen ryhmitellä klippejä. Tällainen tilanne voi tulla esimerkiksi silloin, kun huomaat, että videoprojektissa on jokin tyhjä kohta, jonka haluat pois, ja paljon klippejä pitäisi siirtää kerralla. Tai jos haluat lisätä vaikka jonkun videon tai kuvan johonkin väliin. Vedä hiirellä aluetta, jolta haluat klipit ryhmitellä. Ryhmä aktivoituu ja niihin tulee valkoinen kehys. Nyt voit siirtää huoletta koko ryhmää ilman, että klipit menisivät vääriin paikkoihin. Joskus on tarpeen muuttaa videon nopeutta. Haluat ehkä hidastuksena jonkin tilanteen tai sitten nopeuttaa jonkun klipin. Sen voi tehdä helposti seuraavalla tavalla. Klikkaa klippi aktiiviseksi, jota haluat muokata. Paina hiiren oikeaa nappia ja valitse valikosta Speed Duration. Avautuu näyttö, josta voit nopeutta säätää. Korkeampi luku nopeuttaa ja pienempi luku hidastaa. Huomaa, että klipin pituus aikajanalla muuttuu tämän myötä. Klippien välille on usein hyvä tehdä videosiirtymiä. Ne näyttävät usein paremmalta kuin vain suoraan siirtyvä kuva. Siirtymiä ei aina tietenkään tarvita, mutta jos haluat sellaisia käyttää, niin se käy seuraavalla tavalla. Tässä esimerkissä on 2 videoklippiä ja niiden välillä halutaan ristikkäin menevä siirtymäefekti. Eli kuvat ovat hetken limittäin. Tätä efektiä käytettiin Tornion valopilkkuvideolla paljon. Siirry vasempaan alaruutuun ja valitse Effects. Valitse Video Transitions. Avaa valikko, josta löytyy todella monta erilaista siirtymävaihtoehtoa. Näitä kannattaa testailla, että löytyy omaan projektiin se sopiva. Tässä projektissa haluttiin käyttää Dissolve-kansiosta efektiä Cross Dissolve. Raahaa tämä efekti klippien väliin, kuten videolla näytetään. Voit halutessasi säätää efektin pituutta niin, että siirtymä kestää kauemmin. Usein aivan viimeisen videon loppua halutaan myös häivyttää siististi. Se voidaan tehdä esimerkiksi Dip to Black siirtymäefektissä, kuten videolla esitetään. Tekstin lisääminen videoon on toisinaan tarpeen, kuten tälläkin opetusvideolla on tehty. Seuraavaksi käymme läpi, miten se voi tehdä. Valitse ensin aivan oikeasta yläreunasta näkymä, eli tilaikkuna. Valitse sieltä Captions and Graphics. Huomaat, että työkaluvalikko on siirtynyt hieman eri paikkaan. Valitse valikosta T-kirjain työkalu ja vedä tekstiruutu videoklipin päälle kuvan osoittamalla tavalla. Kun valitset tekstin, niin pääset muokkaamaan sitä monin tavoin oikealla olevan valikon avulla. Tässä näkymässä on helpompi muokata tekstejä ja kuvioita.
Pystyt myös lisäämään videon päälle kuvioita, kuten ympyröitä. Pidä hiirtä pohjassa neliötyökalun päällä ja avautuu valikko, josta voit valita eri muotoja. Kun olet valinnan tehnyt, vedä vain hiirellä kuvioklipin päälle. Pystyt muokkaamaan myös muotoa oikealla olevan valikon avulla. Kun video näyttää valmiilta etkä halua enää tehdä siihen muutoksia, tulee se ajaa videotiedostoksi. Se tapahtuu seuraavalla tavalla. Valitse vasemmalta ylhäältä painike Export. Avautuu seuraava näkymä. Voit suoraan ladata videoprojektin esimerkiksi YouTubeen tai johonkin muuhun sosiaalisen median kanavaan. Mutta jos et halua sitä tehdä, tähän valikkoon ei tarvitse koskea. Sen sijaan valitse ensin videon tiedostonimi. Sen jälkeen valitse kansio, johon haluat videon tallentaa. Kannattaa valita Present-kohdasta laaduksi High Quality 1080p HD ja Format-muodoksi H264. Näiden alla oleviin valikkoihin ei tarvitse tässä projektissa koskea. Anna Range-asetus olla Entire Source ja Scalein asetukset Scale to Fit. Tämän jälkeen paina oikealla alhaalla olevaa Export-painiketta. Nyt video alkaa latautumaan. Siinä kestää projektista riippuen vaihtelevasti aikaa. Pitkä, monimutkainen ja raskas projekti saattaa latautua jopa tunnin tai enemmänkin. Joskus projekti saattaa olla todella raskas, jos siinä on paljon eri klippejä ja tiedostoja ja niitä on editoitu raskaasti. Tällainen työ saattaa olla raskas pyörittää jopa hyvälle koneelle ja ohjelma saattaa tehdä siitä johtuen virheitä lopulliseen videotallenteeseen. Tornion valopilkkua-projekti oli aika raskas ja iso projekti. Tällaisessa työssä voi olla järkevää editoida videoita valmiiksi videotiedostoiksi, jolloin niitä ei enää tarvitse editoida projektissa. Valmis video on paljon kevyempi käsitellä koneelle. Tornion valopilkku-videoprojektissa on jouduttu turvautumaan tähän tekniikkaan osittain. Kiitos katselusta. Toivottavasti tästä oli sinulle apua. Ja jos haluat kehittyä Adobe Premiere Pro-ohjelman parissa, sinun kannattaa vain harjoitella.